Hello, this is Amione and Jaugia. We are preparing a surprise for Mika, the chairman of FC Lahti and Halton Company. We are making a surprise for him. We will give him this jersey to celebrate the 50th anniversary of Halton Company. Join us. Pidetäänkö liikaa? Herra kapteeni! Mä ajateltiin, kun on Halttonin... Hei! Come on you! Nice to see you! Hi and you! Very good! Hyvä! Halttonin 50-vuotis juhlavuosi, niin tuotiin kapteeni ja kummin pelaaja, Halttonin kummin pelaaja. Ja ajateltiin, että muistetaan pieni muisto seuran puolesta ja joukkueen puolesta juhlavuonna. Niin Kiitos. Niin, paitsi että Halton on parantanut, miten sanotaan, ihmisten elämänlaatua sisäympäristöissä, sitä Halton on myös, ja sinä totta kai, tehnyt myös parantanut lahtelaista jalkapalloa ja sen laatua, ja tukenut ansiokkaasti ja intohimolla, sanotaan näin. Tässä on nyt 50-vuotiaalle. Loistavaa. Aiku hienoa. Jee. Näin. Kiitos paljon. Kaikki pojat mukaan tähän. Terveenä So this was a surprise for Mika. I think he liked it. So see you in the game. Viva Mexico. Was the connection between my father, a friend of my father, it's partner of Halton, business partner of Mika in Mexico. And Mr. Luis Ines. Yes, Luis is actually a shareholder in FC Lahti as well. So. Yeah. He told me that, and then he told my father, hey, I can make the connection between your Geronimo and Mika, this team in Finland, and say, okay, it will be nice. He gave me his mail, and I sent the mail for him, and we keep the contact. Then it was Lumio, and we made the deal. So that's was really great connection. Good decision. Yes, right here. Absolutely. Happy. Enjoying. Same here. Yeah. So.